lain ongelmaton ja ensimmäinen heitto lähtee ennen kuin saa haes. Ja heitetään seuraava heittonsa, joka on 8 piste. Aapu, toinen heitto lähtee. Ja 10. Käännä, homo! Äi, vee vastaan! Hitto lähtee kuitenkin. Ja samaan paikkaan. 8 pistettä. Ja ai toista heittoa haetaan tähän keskimmäiseen roskaan. Ja kyllä. Sieltä siellä. Ensimmäinen heitto lähtee sieltä. Sehän oli... Rose Antti ja Settu ja... Ensin haetaan ja... Kyllä, toiset kaikki. Keskelle. Hyvä! Tolppa roska nyt sitten. Miikka Lämsä lähtee hakemaan tää. Ei lähde hakemaan ja... Oi. Ai ai, vai. Yes! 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 Yes!